No niin, morjesta taas kaikille. Tervetuloa tähän uuteen videoon. Tää video on tämmönen road trip movie ja iPhone 12 mini testausvideo. Ja tän road tripin mulle ja Konstalle on mahdollistanut Veho ja Mercedes-Benz Suomi. No niin, eli nyt ollaan täällä tien päällä. Ensimmäisenä kohteena olisi Asikkala. Ja oliks nyt Pulkkilan tie, mihin me ollaan menossa. Ja siellä pitäisi olla tämmönen tosi hieno tie, eli mennään tsiikaan se mesta. Ja tosiaan tässä videossa mä tuun vähän esittelemään tätä niinku käytännön elämästä, tätä iPhone 12 mini, eli hakun kestoa tällä roadtripillä, valokuvausta tietysti tulee tehtyä. Tässä pitäisi olla suht samanlaiset kamerat kuin Prossa, tietysti vähän eri setuppi. Joten katsotaan, miten tää puhelin pärjää tällä roadtripillä. Alright, eli nyt ollaan Pulkkilan harjulla Asikkalassa ja mitkäs mielipiteet Konsta tästä maisemasta täällä? No kyllähän tässä mieli lepää. Niin kuin järveä on niin kuin joka puolella, tuolta löytyy, tien toiselta puolelta löytyy hyvä keli. Mikäs sen parempaa? Eli täällä on kyllä tosiaan tosi makeat maisemat, mutta mä ajattelin tässä välissä antaa nyt ensitunnelmat tästä iPhone 12 ministä, kun tää on niin kuin se pääaihe tälle mun videolle kuitenkin. Elikkä mä tykkään todella paljon tämän puhelimen koosta. Mä ymmärrän, että joillekin tää voisi olla jopa liian pieni puhelin. Tässä on tosiaan 5.4 tuuman OLED-näyttö. Mä en oo itse koskaan tykännyt mistään valtavista puhelimista, joten tää on mun mielestä tosi kätevän kokonen. Mut kameroita tässä on tosiaan yksi vähemmän kuin iPhone 12 Pro, joka mulla oli tätä ennen käytössä. Joten saa nähdä, tuuks mä kaipaan sitä LiDAR-skanneria tai telefotokameraa. Se on ainoa niin kuin iso juttu mulle. Ja tietysti akun kesto pienemmässä puhelimessa, pienempi akku. Mut tähän asti on kyllä tykännyt tosi paljon. Mutta Konstattaa tuetaan kuvia, joten mennään jatkaa matkaa. Alright, eli me ollaan just jatkamassa matkaa tästä Asikkalasta. Ja sen mä huomasin tässä puhelimessa tässä vaiheessa, että mä en tiedä onko se, että mä oon käyttänyt vaan paljon tätä puhelinta, ottanut paljon kuvia ja niin edespäin. Mutta akku tässä on kyllä kulunut tässä reissun päällä nopeasti. Tietysti tässä on tullut niitä kuvia, kuten se on otettu ja muuta, mutta mulla on nyt enää 31% akkua. Ja se voi kyllä olla tämän puhelimen pienen koon yksi haittapuoli, että se akku kestää vähän vähemmän. Mutta onneksi on matkalaturi matkassa, joten ei muuta kuin pistetään se siihen kiinni ja jatketaan matkaa. Me voitaisiin tosiaan tässä välissä kertoa vähän, että mikä on tämän meidän roadtripin ja reissun tavoite. Ja itse asiassa Konsta voisi vähän selittää tässä vaiheessa. Joo, eli meidän roadtripin tavoite on se, että me lähdettiin tosiaan Vantaalta Veho Airportilta ajelemaan. Me noudettiin sieltä tämä auto, kiitos siitä Veholle ja Mercedes-Benz Suomelle. Ja meidän tämän roadtripin tavoite tänä viikonloppuna on se, että me lähdetään Kolille, Ukkokolille, sinne korkeammalle huipulle. Siellä on yksi Suomen kuuluisimmista kansallismaisemista, niin mennään sinne ottaa auringonlasku ja auringonnousukuvat. Mutta tämä ensimmäinen reissu, tai ensimmäinen päivä oikeastaan menee ihan vaan ajellessa. Meillä on muutama spotti tässä, missä me ollaan halutaan pysähtyä. Äsken me pysähdyttiin siinä Asikkalassa, seuraava Jyväskylä ja sitten illaksi me ajellaan vielä Kuopioon. Ja Kuopiossa meille hotellin on tarjonnut Scandic Hotelsi. Ja iso kiitos sinne siitä, että me saadaan yöpyä teillä. Mutta siinäpä se lyhykäisyydessään. Mahdollisimman paljon valokuvia, ajamista, autosta kuvia. Ja siinä se. Eli sellainen reissu olisi tiedossa. Jos haluatte vähän tämmöisen yleisemmän vlogin nähdä tästä reissusta, niin Konstan kanavalle Konstaatte on tulossa siitä video. Eli mä aion myös dokumentoida tämän reissun, mutta vähän tästä puhelimen näkökulmasta, että minkälaista tämä on käyttää tämän reissun päällä. Mutta joo, seuraavaksi kohti Jyväskylää. Tell everybody, everyone we know, we ain't got time for that today. 'Cause we got somewhere we're about to go, big dreams that take us far away. Here we go, we're taking off, and we know we can't be stopped. Tell the stars we're coming up. Ja me oltais vihdoinkin perillä. Elikkä nyt olisi toinen päivä alkamassa tätä reissua. Me ollaan nyt suuntaamassa... Missä me ollaan suuntaamassa? Puijon tornille. Puijon tornille täällä Kuopiossa. Ja
Eilen oli kyllä aika väsynyt meininki illalla, kun saavuttiin hotellille, mutta hotelli on kyllä tosi mukava, kiitos siitä tosiaan Scandic Hotelsille. Ja ei siinä, mennään katsoa mikä meininki tuolla on ja otetaan jotain kuvia tästä autosta ja tällä. Saavuttiin tänne perille, tämmöset on täällä maisemat ja vähän on kyllä lämmin täällä. Että... Joo, ei tuule yhtään, ei. 30 lämmintä. Joo, vähän tulee lämmin, mutta ei siinä, ihan hieno mesta ja otetaan tässä kuvia. Ja... Mä varmaan testaan kans ottaa tuolla iPhoneilla jotain kuvia, pistän niitä tähän ruudulle, sitten näette vähän iPhone 12 minin kameran laatua ja tällä, mutta... Eli nyt kun tätä iPhone 12 minin kameraa on täällä roadtripillä tullut testailtua, niin täytyy sanoa, että tää on kyllä lähestulkoon yhtä hyvä kuin iPhone 12 Pron kamera. Eli isoin juttu, mikä tästä puuttuu siihen puhelimeen verrattuna, on telefotokamera, mutta sitäkään ei ole tullut hirveästi kaivattua. Esimerkiksi tässä voisi kuvitella, että haluaisi ottaa telefotolla jonkun kuvan tuosta tornista ja näin edespäin, mutta kyllä tälläkin saa, ja tietysti tästäkin löytyy digitaalinen zoomi, eli se iPhone 12 Pro aina välillä, se silti käytti digitaalista zoomia, jos se kamera ajatteli, että se telefotokamera, joka on vähän heikompi laatuinen kuin ne kaksi muuta, ei pysty ottamaan siitä yhtä tarkkaa kuvaa, eli käytännössä aina välillä se otti silti digitaalisella zoomilla sen kuvan. Joten mä en koe, että se on hirveän iso miinus, että tästä puhelimesta se kamera puuttuu. Mutta tässä videon aikana te olette jo nähnytkin muutamia kuvia, mitä mä oon täällä puhelimella ottanut. Ja mä pistän niitä tietysti tähän lisää, joten voitte itsekin pistää kommentteihin, että mitä mieltä olette tämän puhelimen kameran laadusta. No tuleeko bängereitä? No en tiedä. Yritän jotain vähän tähän etumaastaan saada, että jos sais tuota nurmikkoa tai jotain näitä pieniä kasvia siihen etualalle, että sais vähän luotua syvyyttä siihen kuvaan. Pitää kyllä varmaan yrittää kehitellä jotain toista. Alright, eli me ollaan oltu tässä nyt jonkin aikaa, tuli muutamia ihan siistejä kuvia ja nyt varmaan jatketaan tästä matkaa toiseen lokaatioon. Seuraavana kohteena Koli. Minkälainen kuva olisi niin kuin sitä siisti saada tuolla Kolilla, että mikä olisi niin kuin se tavoite? No siis tavoitehan on se, että olisi mahdollisimman niin kuin hyvät sääolosuhteet, eli aurinkoa, mahdollisesti pikkusen pilviä sieltä taivaalla, että on vähän eloa sieltä taivaalla, että se on vaan semmoinen keltainen läikkä. Ja varmaan joku suht laaja panoraamakuva voisi olla aika ideaali, että saada mahdollisimman paljon sitä hienoa maisemaa siihen näkymään. Mutta eipä mulla oikeastaan sen vertaa enempää mä en vielä pysty sanoa, koska mä en tiedä siitä kohteesta sen enempää, koska me ei ole ikinä siellä käyty. Niin se nähdään sitten. Eli ollaan saavuttu perille, tässä ollaan just menossa hissillä tonne ylös ja mennään tsiikaan minkälaiset maisemat siellä on. Nyt ollaan täällä Ukko-Kolilla, täällä huipulla, täällä pääkohteessa, mihin me ollaan tultu. Ja on kyllä ihan mielettömät maisemat täällä. Ja nyt kelpaa ottaa kuvia ja vähän jillailla täällä. Viimeinen roadtripin päivä alkamassa, eli ollaan kohta lähdössä tästä hotellihuoneesta ja me tässä just suunnitellaan vähän, että mitä kautta ajetaan Vantaalle päin. Mutta oli kyllä tosi hienot maisemat eilen siellä Kolilla. Tuossa näette vähän klippiä justiinsa muutaman kuvan sieltä. Jos haluatte nähdä lisää kuvia, niin Konsto otti muutaman tosi hienon kuvan ja Konstan kanavan videossa varmasti näkyy ne ja ei siinä, jatketaan matkaa. Seuraava päivä siitä, kun kotiuduttiin roadtripiltä.
Ja oli kyllä tosi huikea reissu. Kiitos tosiaan siitä Veholle, Mercedes-Benz Suomelle, Helen Energialle ja Scandicille, kun saatiin teidän hotellissa yöpyä. Kolilla oli upeat maisemat, oli myös kiva nähdä Jyväskylää ja Asikkalaa ja kaikkia muita mestoja, missä me pysähdyttiin. Ja toivottavasti tässä roadtrip-videossa saitte myös vähän käsitystä siitä, että minkälaista on käyttää tätä iPhone 12 miniä niin kuin käytännön elämässä. Kameroista mä oon tykännyt tästä todella paljon, samoin tästä puhelimen kompaktista koosta. Akun kesto on vähän heikompi kuin mun edellisessä puhelimessa mahdollisesti, mutta sekin on sen asia, mikä pystyy elämään, ja tämä on myös paljon edullisempi kuin Pro-malli, joten sekin on otettava aina huomioon tässä. Mutta toivottavasti tykkäsitte tästä videosta, pistäkää ihmeessä tykkäystä, jos tykkäsitte, jotain kivaa kommenttia, ja me nähdään taas seuraavan videon parissa. Kiitos katsomisesta, ja se on moi!